Jäi 2 päivää äijänpäivää ja riesanleivän plastikkaa. Ylipapit tai Sakolan opastajat vietti neuvoa keskenään, miten viisahuolla suoha Iisusta käsi tai tappua hänet. No hyöpiätettiin. Praasikkana sitä ei saa ruotua, jotta rahvas ei alkaisi elämöiä. Vifaniassa eli Simoni, entini prakasatautini. Konsa Iisussa oli hänen luona verolla, sinne tuli naini. Naisella oli alabasteripullossa puhasta, hyvin kallista nardavoijetta. Hän rikko pullonta kaatavoitien Iisusalla piää. Eryhät paheksitti tätä tai paisti keskenään. Mitä vasten tyhjä valella voijetta? Senhän olisi voinut myyvä tai jakoa rahat köyhillä. Olisi siitä ainakin 300 dinaria suanoon. Hyömuitittiin naista. Siihen Iisussa sanoi, jättäköä nainen rauhaa. Mintä työ pahoitatte hänen mieltä? Hän ruoto miulla hyvän ruovon. Köyhät olla aina tian kerran, tai työ voitta auttaa heitä, konsa himottanoo. Vai mie en ole aina tian kerran. Hän ruoto sen, min suattu. Hän jo valmiiksi voiteli minun runkoon hautoamista varoin. Sanon teillä toveen, koko maailmassa, missä ikänä vain ruvettane sanelemaan hyvää viestiä, siellä muistella tätäkin naista tai kerrota, mitä hän ruota. Juuta Iskariot, yksi 12 opastettavasta, meni ylipappien luo, jotta auttaa heillä ottamaan Iisussa kiinni. Tämän kuultua ihassutti tai luvattiin antaa hänellä rahoa. Siitä Juuta rupesi etsimään passalia aikoa, konsa voisi antaa Iisussa heidän käsiin. Riesanleivä prassikan ensimmäisenä päivänä, konsa oli tapana tappua äijänpäivän vuonna, opassettavat kysytti Iisussalta, missä sinä tahtoisit syyvä äijänpäivän illallisen. Kun ne menemme sitä valmistamaan, Iisussa toimitti 2 opassettavaa matkahta sano heille, mänkyä linnaa, teillä vastahtuloo mies, kumpani kantaa vesiastiita. Astukkua hänellä jälkeen, kun hän mänöö, siellä sanokkua talon isännällä näin. Opastaja käski kysyä, missä on huone, kumpasessa hien opassettavia kerran voit syyvä äijänpäivän illallisen. Isäntä näyttää teillä suureen huoneen yläkerrassa, missä kaikki on varustettu valmeheksi. Sinne valmistakkoa meillä illallinen. Opassettavat lähetti matkahta tulti linnaa. Kaikki oli justi niin, miten Iisussa heillä sanoi, tai hyö valmistetti äijänpäivän illallinen.